Suomen suuriruhtinaskunnan länsirannikko, Kokemäenjoen suu Porin kaupungin länsipuolella. Vuosi 1870 Jungfruholmin, Tärnooran, Högholmstenin ja Läplöitten saarilla ja luodoilla kalastajat vetävät verkkojaan ja torpparit vielävät tilkkujaan. Asukkaita on 46. Yyterin kartano hallitsee hiekkarannoilta sisämaahan leviäviä peltoja, maita ja mantuja. Poria teollistaa Rosenlövin mahtisuku. Kuvernööri Karl Magnus Kreutz osti vuonna 1870 konkurssiin menneen länsisuomalaisen Fredriksforsin, eli Leineperin Ruukin Porin läheltä viljelysmaineen, tehtaineen, vesivoimineen ja rakennuksineen. Kreutz myi sen 2 vuotta myöhemmin hyvällä voitolla göteporilaiselle Ruukin patruuna O.V. Thydénille. Tämä taas möi tehtaan kapteeni E.A.M. Ungelle, joka puolitti omistuksensa pian Ruukin omistaja G.A. Wallin kanssa. Unge ja Wall muodostivat kesällä 1873 Fredriksfors Aktiobolag osakeyhtiön, jolle myivät omistuksensa jättivoitoin keskellä korkeinta suhdannetta. Loppukesästä kolkuttivat 2 ruotsalaisherraa Yyterin kartanon Lähteen torpan ovelle. Löytyisikö vedet ja kivet tuntevaa opasta? Renki Johan Johansson läksi matkaan. Kolmikko souti ylös Kokemäenjokea. Renke souteli ihmetellen, mitä on tekeillä. Jungfruholmin ja Tärnooran kohdalla herrat ryhtyivät luotaamaan veden syvyyttä. Renke sai kierrellä karikkojen ja matalikkojen välejä. Matka jatkui ylös jokea Högholmsteinille, eli Kuusiluotoon ja Viinahaminaan. Vasta illalla Renke käänsi soutuveneen kohti kotia. Mitäpä herrat meinasivat? Huhut kiersivät kalapaateissa ja torpissa. Keväällä ilmestyivät Fredriksfors Aktiobolagin laivat Kuusiluodon ja Läplöitten eli Pihlavan rantaan täynnä rakennustarvikkeita. Tähän tulee höyrysaha, ilmoitti yhtiö, sekä lautatarha ja lastaussilta. Saha laajeni suuremmaksi ja suuremmaksi, ja jo vuonna 30 alettiin miettiä sahausjätteiden sekä hakkeen että purun hyötykäyttöä. Niinpä vuonna 1946 aloitettiin kuitulevytehtaan rakentaminen sahan viereen. Rakennusvaiheita ikuistamaan taltioimaan palkattiin 2 valokuvaamoa, Ruus ja Manneliin, joiden kuvia tässä nyt katsellaan. Rakentaminen oli valtava ponnistus, sillä kaikki betonimuotit tehtiin laudoista, ja tässä kuvassa näkyykin massavarastot, eli niin sanotut massakyypit. Omistajayhtiönä toimi nyt vahva Ahlström-osakeyhtiö, ja koska sillä oli myös hallinnassaan saha, saatiin sieltä puutavaraa tehtaan laudotuksiin ja muuhun, ja lähelle sahaa kaivettiin myös valtaisa soramonttu, jonka reunaa nykyisin kulkee Sorakuopan tie. Erilaiset apu- ja oheislaitteet alkavat jo ilmestyä kuvaan. Tässä tämä vinottainen rakennelma on hihnakuljetin, joka toi niin sanotusta runkkarin kopista purua ja haketta elevaattoreille, joilla ne siirrettiin sitten yläkerran varastosiiloihin. Hakkeen ja purun siirtämiseksi sahalta kuitulevytehtaan varastokentälle oli luotu tällainen ilmarata,
joka kuvassa näkyy vaunuineen. Kuitulevytehtaan suunnitteli eli piirisi Olav Hammarström, ja sama mies piirisi myös samaan aikaan valmistetun voimalaitoksen. Tarvittiinhan kuitulevyn valmistuksessa runsaasti lämpöä, eikä sähkökään pahitteeksi ollut. Sahan 90-metrinen savupiippu toimi veneilijöiden maamerkkinä Pihlavanlahtea ylitettäessä. Koska kuitulevyä tehtiin märkämenetelmällä, tarvittiin tietysti myös vesilaitos, joka rakennettiin näiden laitosten väliin. 1948 tehdas oli valmis. Kuvassa on tehtaan konesalin puoleinen osio ja nyt oikealla näkyy massaosaston korkea rakennus. Konesali vasemmalla ja siellä näkyy kovan puolen lämmön talteenoton putki ja voimalaitoksen piippu. Huokoisen kuitulevyn kuivauskaappi on jo asennettu ja sen edessä oleva niin sanottu tippeli eli levyhissi näyttää olevan paikallaan. Tässä herrajoukko, joita ei tunnista, tutkii kaiketi Huokosen koko ja konetta. Ylhäällä niin sanottu liimahylly, jossa näkyy lisää miehiä, on vielä avoin versio. Huokosen kokojakoneen jälkeen katossa näkyy palkkinosturi, jolta käytettiin koneiden huoltoon, telojen siirtoon ja vastaavaan. Ja sitten ihan vasemmalla näkyy kuivauskaapin pääty ja sen isot puhaltimet. Tehtaan yläkerroksissa oli raaka-ainesiilot ja jokaisen puru- ja hakesiilon alapuolelta löytyy tällainen höyrypainetta vastaan työntävä annostelulaite, joka syötti etulämmityskattilaa. Tehtaassa oli 2 tuotantolinjaa, huokolevy sekä kovalevylinja. Kovalevy ei ollut tietotekniikkaa. Tässä niin sanottu karuselli, jossa kuljetuslevyt kiersivät puristinta. Kuten huokolevylinjallakin, myös kovalevylinjalla kaikki alkaa niin sanotusta märkäkoneesta, jossa jauhettu puumassa ajetaan viirapinnoille, joita pitkin se kulkee erilaisten telojen välistä esipuristettuna. Märkäarkkiradalta nämä vielä pehmeät levyaihiot ajetaan teräksisten kuljetuslevyjen päälle, josta ne sitten siirretään lastaushissin kautta puristimeen, joka puristaa niistä veden pois sekä lämmön vaikutuksesta kovettaa nämä levyt. Puristimen jälkeen on vuorossa purkaushissi, jonka jälkeen levyt siirtyvät alakertaan. Kuvanottohetkellä lienee ollut vielä kokeiluvaihe, sillä puristimen ohjauspöytä on kyllä melko aneeminen. Sekä täyttö- että purkaushissien sisällä kulkee kiskoissaan voimakkaat vetolaitteet, työntö- ja vetolaite, joka siirtää levyjä näissä hisseissä. 1961 Oy Opte West AB:n ottamassa ilmakuvassa nähdään, kuinka alue on muuttunut. Sahalle puut tulevat kyllä edelleen vettä pitkin, mutta sahalle on rakennettu kanavakuivain ja ne suuret kuivauskentät ovat poissa. Toki vielä näiden taapeleiden jäljet näkyvät maaperässä. Kuitulevytehtaaseen rakennetaan jalostusosastoa. Voimalaitos on ollut valmiina jo hetken aikaa. Siellä on muuten Ahlström Oyn kehittämä Pyroflow-kattila ensimmäisenä Suomessa käytössä 70-luvulla. Ja kuitulevytehdas, se on nyt valmiina ja käy täysillä.
Toki vielä pikku parannettavaa on, kuten hivenen hassu porttikoppi. Kuitulevyn niin sanottu lemppaaminen, eli siirtokäsivoimin, oli melko raskasta työtä naisille, ja naisia oli töissä paljon. Toki oli myös konevoimaa, kuten Mäntyluodon trukit, sitten jo sataman puolella. Ja kyllä se satamatyökin siihen aikaan miesvaltaista hommaa oli, kun työnnettiin paketteja karvelin alle.